Matkustusrajoituksissa, niin milloin hallitus aikoo käsitellä ne juuri? En tiedä. Mitä muita rajoituksia kuin matkustusrajoituksia on Marinin mainitsemassa laajassa? En tiedä. Mitä tiedät, voitte kertoa nyt valmistella olevasta paketista? En tiedä siitä mitään. No miten ministeri on näin tietämätön? Ilmeisestikin se on STM:n hallussa ja pääministerin kanslia. Ei ainakaan meidän ministeriö on millään tavalla informoitu. Mutta kommentoitte STT:ssä esimerkiksi tätä 7 vuorokauden mahdollista karanteenivapautta, jos on 2 testiä. Miten tämä on edennyt? Näin eilen ministeri Kiuru twiitin, että he tekevät jatkovalmisteluja. En tiedä. Onko muiden ministerien suut suljettu vai miksi tämä hiljaisuus? Uskokaa nyt, niin en minä tiedä, mitä siellä tällä hetkellä suunnitella. Ainut, mistä tiedän, on THL:n uudet laskelmat, jotka tuli viikonloppuna, ja sen pohjalta, mitä THL on lausunut. Ja sen jälkeen ne, mitä liittyy kaikkiin testaamisiin ynnä muuhun tämän terveyspuoleen, se on STM:n vastuulla. Eli mitkä nämä uudet olivat sitten, mitkä tuli viikonloppuna? Ne näytti ainakin osa olevan Ylellä ja koska ne on annettu lausuntona valiokunnalle ja ne on julkisia sen jälkeen, kun mietintö on valmistunut, niin en rupea niitä käymään läpi. Eli ymmärtääkseni 1 testi riittäisi? En mä rupea käymään läpi sitä. Siinä ei ollut 1 testistä. Olisiko kuitenkin tällainen 7 vuorokauden karanteenivapaus hyvä suunta? No, mä toivoisin, että saataisiin selkeyttä. Kaikkein tärkein olisi nyt saada selkeät viestit ja nopeasti siitä, että tässä ei olisi koko ajan ihmeellisiä informaatiokatkoksia kautta rikkinäistä puhelinta. Se on niin kuin se kaikkein tärkein tällä hetkellä. Kuka täällä sekoittaa informaatio? En tiedä.